Ai. No niin Sami, nyt ollaan päästy tänne Puttigreenille ja ollaan kuultu, että tää on ihan sun lempialue. Kerros vähän. Joo, ehdottomasti täällä tehdään se tulos ja täällä pitää onnistua periaatteessa joka viikko, että jos haluaa menestyä, niin myös niillä hyvinä ja vaikeina hetkinä, että jos pitää se bogi tai paari laittaa sisään, niin putteri pitää olla aina kuitenkin kunnossa. Jos siitä on nyt se pari satkuu kyseessä siitä viikasta putista, niin millä siihen niinku treenataan tai asennoidutaan siihen? No se on periaatteessa niiden rutiinien kautta, että kun sä oot tehnyt sitä riittävän paljon joka kerta kun se puttaa, niin sulla on aina se tietty joku pari harkkaputtia, sama asennoituminen siihen, niin kun luet sen oikealla tavalla. Ja se on periaatteessa vaan ihan sen rutiinin kautta ja sen niin kuin perustekemisen, että sit siihen ei muuta oikeastaan pysty vaikuttaa. Totta kai jännittää, mutta sit vaan kuitenkin jossain kohtaa se pallo pitää laittaa liikkeelle ja laittaa se reikään, niin se tulee just niiden rutiinien kautta. Nyt yksi juttu on tosiaan se, että pitää saada varmaan niinku hyvä putti aikaiseksi, mutta monella varmaan on vaikeet lukea greenejä, ettei oikein hahmota. Onko siihen jotain tipsiä silleen, että vai tuleeko se vaan ihan kokemuksen kautta, että sä opit niitä lukea vai voiko siinä jotenkin vähän oikaista, että mikä on? No periaatteessa eihän siinä niinku ole mitään, että sä itse näet sen kallistuksen ja periaatteessa, että sä näet selkeästi, että on kääntääkseni, niinku, onko se kallistaaksi koko greeni niinku, esimerkiksi suoraan vasemmalle, silloin sä lähdet puttaa vähän oikein kautta. Et siinä ei ehkä semmoista niinku suoraan, että kuinka paljon se on, mutta periaatteessa pitäisi hakea sillä, että aina yrittäisit pelaa periaatteessa semmoisen niinku reikävauhdilla, että se periaatteessa pallo putoo sinne reikään, että se ei lähde siitä kovin kauas. Niin sit sä voit aina ottaa vähän niinku, että jos sä puttaat kovaa, niin silloinhan sä et oikein ota siihen kallistusta. Mutta se olisi paljon fiksumpi periaatteessa ottaa vähän isommalla sillä rauhallisella vauhdilla ja ottaa aina pikkusen periaatteessa vähän lukea sitä yli. Et tuntuu, että jos sä näetkin sen, että se kallistaa periaatteessa kupin verran vasemmalta, niin sit sä otat just sen niinku melkein kuppi tai vähän yli sieltä vasemman kautta ja puttaat rauhassa, niin monesti se sit kuitenkin se lähtee tulemaan, vaikka et sä asu ihan siihen linjaan, niin silti se todennäköisesti se kallistaa aika lähelle sinne niinku oikeeta ja silloin kun se pallo tulee vähän rauhallisemmin sinne reijälle, niin silloin se reikäkin on myös isompi kuin se, että sä puttaat kovaa, niin sit siellä on vain se pieni alue loppujen lopuksi, mistä se menee reikään, että se ei kierähdä sieltä ulos. Nykyään on aika paljon erilaisia puttereita ja äijällä on aika perinteinen putteri, mutta sitten näkee nykyään aika erikoisia grippejäkin, puttigrippejä. Minkälainen äijällä on? No, mulla on ihan periaatteessa perusgrippi, että vasen käsi ylhäällä ja oikein tulee siihen päälle. Aika lähekkäin tykkää itse. Ja sitten myös niinku pitää mahdollisimman kevyesti. Et jos mä rupean puristamaan liikaa, niin silloin sitä häviää se tatsi. Et mun pitää itse pitää tosi kevyesti. Et sinne jopa tulee pikkusen jopa niinku ranteella tulee liikettä, mitä monesti sanotaan, että se ei ole hyvä, mutta sitten kuitenkin taas se tuo myös sulle sitä tatsia. Et koska sit jos sä puttaat pelkästään sun ylävartalolla, niin se on todennäköisesti tosi tönkkö. Niin mitä sitten, mun mielestä siinä tulee äkkiä se ongelma taas, että sitten se mittakontrolli häviää. Ja silloin siinä tulee se ongelma, että vaikka sä luet ne oikein, mutta sä et saa sitä vauhtikontrollia, niin silloin niitä putteja menee myös ohi. Tässä olisi semmoinen hyvä mun mielestä treeni, mitä mä itse käytän paljon. Tää on hyvä semmoinen perusharjoitus. Tässä tulee paljon lyhyitä putteja ja sitten siihen tulee myös vähän sitä kilpailullisuutta. Että sit kun siellä viimeisillä puteissa sun pitää saada sisään, että sä et voi missata sitä, niin tässä tulee myös hyvä kilpailuelementti. Eli tässä olisi sille, että tässä on kaikissa paikoissa on 3, 4 ja 5 jalkaa laitettuna. Eli siihen tulee vähän niin kuin metriä, vajaa 1,5 metriä. Niin ensimmäisenä lähdette puttaan tästä 3-jalkaisen, sitten puttaatte seuraavan ja käytte aina niin kuin sen saman jalkamäärän mittaisen putin ja sitten käytte vetää nämä 4 ja sitten 5 jalkaa. Ja tavoitteena on niin kuin itellä mitä on, niin tietenkin, että kaikki putkee, mutta sitten sä pystyt myös itse siihen laittamaan niin kuin jonkun sopivan, että sanotaan, että tässä on 12 paikkaa, niin voitte sopia, että 10 pitää laittaa sisään, että 200 mennä ohi, ja sitten jos menee 3, niin aloittaa alusta. Ja se on just semmoinen niin kuin selkeä mun mielestä hyvä reeni, että silloin sä vähän joudut lukemaan sitä, mutta myös siihen tulee se, niin kuin, että sä rupeat laittamaan niitä paljon putteja enemmän reikään. Niin sit monesti se auttaa myös pikkusen kauemmalta matkalta, kun sulla on se hyvä fiilis, että tuosta läheltä mä saan ainakin reikää, niin todennäköisesti rupeaa pikkusen sitä kauempaakin menee. Oi, se oli huono. Lisää reeni. Joo. Se asuu siellä.
Mulla olisi loppuun tähän pieni skapa. Että tossa olisi pari metriä ja siinä olisi 5 palloa ja katsotaan kuka laittaa eniten reikää. Jes, kuulostaa helpolta. Ja nyt se eka, minkä sä puttaisit ennen tota skabaa. Niin. Voi. Nyt on kova. Se. Oi. Putteri on kuumana. Se on joka toinen. Ei ollut niin helppo väylä, hei. Oli. Noniin. Ai. Ei, nyt se on kato siinä keskellä. Noin. Ai. Ai. Kyllä tää oli lefti äijälle tehty tää. Hei, onneksi olkoon. Hei, kiitos. Hyvin putot. Kyllä. Eikö ollut Hienoja mustit putteja, koko kyllä. äijä? No, sovitaan näin. Ei mennyt harjoittelut hukkaan. Ei mennyt. Kiitos vinkkeistä. Olkaa hyvä. Näillä eväillä. Noin.